On tossa. Hopea, miksi sä katsot sitä Lodea? Mä olisin vaan halunnut mun... Päässä. Mutta mikäs mä oon? Mitä vittu kattaa ylös? Just jo. Ei. Makaa tässä näin. Missä makaa? Kuka makaa? Näköjään! Näköjään! Ei kereitä. Haluat lisää aseita? Tossa. Missä se on? Siis toi miten toi Fuke hakkaa tuot sen näppäämistä on kyllä something else with. Et sä nyt vittu istu. Voitko pidentää mun pylly vaikka 2 senttiisellä? Ei, mutta tuli sitä eteen. Ihan. Mä näen sinne, mut mä ammuin. Elää nyt Herran Jumala tapaa mua. Ai! Sattu Juha leukaa, perkele. Ei vittu mikä grillimaisteri täällä on. Ai vitsin alle. Hetkinen. Anteeksi, Kun on fistaus, hanska. No ei, se. Holy fuck! Anna kokeilen sit. Downaaks tuolla yhdellä? Ei, 2. Annan pyllyäkin sille vielä. TP on ollut niin tuhma, niin sille pitää vähän antaa kämmentä. Oh yeah, baby. Hei, mä heitän tähän. Makaan siihen vaan. Ei jäänyt jo 1v2. Anna vaan. Vittu. Let's go. Nice terppaa. Sieltä terppa ottaa klutsin. Vitu kaunis. Nyt räkki. Nyt Saudi. Voi pulu. Tää on sitten semmonen savusukeltaja, että... Hei, prinsessa. Kiitos. Nyt sitten. Pyssy pois. Oho, Pyssy kato pois. vaan. Noniin. N-Y-T. Nyt. Hyvä, näyttäkää toisillenne. Ei! Hyvä mä Vittu kun... Ai, menin piilohon saatana. Ai sinne olekaan ovia. Voi saateli. Jep. Jope! Kuulinko Jopen? En tiedä tuo. Mikä? Siis... En mäkään ruveta sen mitenkään, kun se tulee. Ai, nulikka, nyt kyllä sai vähän. Oli vielä poinnin tässä. Räkki. Tai vähän, ei ihan räkki, mutta melkein räkki. Hyvä duuni. Otappa löydä siitä. Selkä. Aisti. Mitä? Osi. Rio. Mitä helvetti? Ja löydä. Meni Indu kaupalle. Ai vittu. Oli. Käytin. Hieno. Miten mä hengitän vielä? Älä tule sieltä, ei Jope! Oi vittu. Ei kerro. Hieno. Täs tulee. Toi Jope! Jope, nyt se nimmari, mä oon pyytänyt pariteliin. Mistä ampuu? Täs näis. Se oli käs.
Mitä? Joo, Älkää sarski.